Eli moi vielä kaikille ja tänään puhutaan luonnosta ja ympäristöstä. Jutellaan vähän metsän eläimistä, mitä Suomen metsässä tai mitä ja ketä Suomen metsässä asuu ja mitä tiedätte näistä eläimistä. Ja katsotaanpas. Joo, eli luonto ja ympäristö. No, täällä on heti ensimmäisenä peura. Mitä tiedät peuroista tai mitä ajattelet peuroista? Peura. Mitä tiedät? Joo. Ne ovat joko. Söpöjä. Kyllä. Peurat ovat söpöjä. Kyllä. Mitä muuta ajattelee? Ja ne ovat grass, en muista sanaa. Kasveja, tarkoitatko? Kasveja, oh, kiitos, kasveja. Joo. Ne syövät kasveja, kyllä. No, osaatteko sanoa, asuvatko peurat etelässä, pohjoisessa? Jos puhutaan Suomesta, minä luulen, että peurat asuvat kaikki osassa metsässä. Kyllä, aika lailla joo. Jos puhutaan ihan maailmalla, niin peurat asuvat pohjoisessa, mutta peuroja on ainakin muistaakseni, olen samaa mieltä, että aika lailla koko Suomessa. Kyllä. No, missä peurat asuu? Missä peurat asuu? Metsässä. Ne asuvat metsässä. Kyllä. Osaatko sanoa, minkälaisessa metsässä? Metsässä, jossa on lehti puut. Mun mielestä he asuvat havumetsässä. Havumet, ok. En ole ihan varma. Tuohon pohjoisessa ei ole niin paljon lehtimetsiä, mutta joo, laitetaan peurat asuvat metsässä. No joo, mitä tarkoittaa? Osaako joku kertoa, mikä on lehtimetsä ja mikä on havumetsä? Lehtimetsä on metsä, jossa puut on esimerkiksi koivu tai en ole varma tammi, jos ne kasvavat metsässä. Ja Joo. havumetsä on metsä, joku on kuusi ja Kyllä. ai. Alkaa M-kirjaimella. Mänty. Joo, en Kyllä. muista. Mänty. Hyvä. Mänty, Siellä joo. kaveri auttoi. Hyvä. Eli lehtimetsä voi olla koivu, tammi, vaahtera, jos on sellainen. Suomessa ei ole niin paljon lehtimetsiä. On, mutta mitä pohjoisempaan mennään, niin sitä vähemmän, sitä enemmän on kuusia ja mäntyjä. Kyllä.
No, mitä voi sattua tiellä, kun ajaa autolla? Täällä näkyy vähän. Jos tulee vaikka peura vastaan. Pitää ajaa hidasti. Kyllä, pitää ajaa hitaasti, varovasti. Kuitenkaan, kun ajat autolla, niin et voi ajaa koko ajan hitaasti. Mutta esimerkiksi Suomessa tulee tämmöisiä kylttejä, varoituskylttejä, eli sillä alueella liikkuu paljon. Esimerkiksi tässä on peuran kuva, niin liikkuu paljon peuroja. Niin silloin täytyy, se voidaan laittaa, että pitää ajaa hitaasti, varovasti, kun näkee varoituskyltin. Miksi meidän täytyy ajaa hitaasti? Miten me selitetään? Koska peurat voivat juosta metsästä tielle, ja jos kulkija ajaa tosi nopeasti, hän voi kuolla Kyllä. peura. Jos kuski ajaa liian nopeasti, hän voi kuolla tai vahingoittua kolarissa. Joo. Joo. Hyvä. Hyvin selitetty. No sitten katsotaan, mikä eläin tulee seuraavaksi. No täällä on hirvi. Mitä tiedätte hirvistä? Minkälainen eläin hirvi on? Hirvi on iso Kyllä. ja yksi kerto vuotta se sen Tarkoitatko näitä? jo sormi Sen sarvet. sen sarvet ovat kadonnut. Joo, eli sarvet putoavat. Ne putoaa pois, tippuu pois tai irtoaa. Ja. Minä voin käyttää tämä tippu, jos puhutaan tarvesta. Kiitos. Kyllä, joo. Eli kun joku putoaa, tipahtaa, esimerkiksi kynä, minulla on tässä kynä tippuu. Eli sarvi tippuu. Kun jokin irtoaa tai lähtee pois. Kyllä. Kerran vuodessa sen sarvet irtoavat. Hyvä. No, missäs hirvi asuu? Hirvi asuu havumetsässä. Kyllä, hirvi asuu havumetsässä ja hirviäkin on pohjoisessa maailmalla.
Maailmalla hirviä on pohjoisessa. Joo. Hirviä ei ole vain Suomessa, niitä on myös muuallakin, mutta joo. No, täällä on sama kysymys ja oletteko samaa mieltä, että hirvienkin kanssa täytyy ajaa varovasti? Kyllä. Kyllä, joo. Voi sattua myös pahasti. Ja hirvin varoituskylttejä on myös paljon Suomessa. Silloin täytyy olla varovainen. Te, jotka asutte Suomessa, niin oletteko huomanneet jotain, kun ajaa tiellä, millä hirvet pidetään pois tieltä? Tien reunalla on jotain, että hirvi ei pääse tielle. Mikä se on? No, minäpäs kerran. Hirvi aita. Eli hirvi aita. Suomessa on hirvi aitoja, jotta hirvet eivät pääse ylittämään tietä. Ei kaikkialla, mutta tietyissä paikoissa on. Ja joskus tulee myös kylttejä, jossa lukee, että aukko hirviaidassa. Eli se on paikka, mistä hirvet pääsee kulkemaan läpi. Ja on aukko. Mutta joo. No sitten vielä yksi tämmöinen sarveikas eläin, mitä Suomessa löytyy, niin on poro. Mitä tiedät tai ajattelet poroista? Mitä tiedät poroista? Ne asuvat Lapissa. Kyllä. Ja ihmiset voi käyttää niitä liikkeelle Joo. No. No, no, no. Mitäs muuta? Ne ovat niin kuin kotieläimet ja hirvet esimerkiksi on viileä eläin. Joo, eli poroilla on, onkohan se paimentaja? Porot, tai poroilla on omistajat. Omistajat. Poroja paimennetaan. Suomessa. Joo. No, kuka jouluna ajaa poroilla Suomessa?
Kuka jakaa lahjoja? Joulupukki. Kyllä. Porot. Kirjoitetaan porot työskentelevät. Tai mitäs me kirjoitetaan? Joulupukki hoitaa poroja. Joo. No, mennäänpä sitten. Millaiset porot on? Tiedättekö? Onko porot rauhallisia, vihaisia? Rauhallisia. Kyllä. Porot ovat aika rauhallisia. Esimerkiksi kun on Lapissa, niin yleensä voi kävellä rauhallisesti porojen ohi. Poroja ei kiinnosta, ne on tottunut ihmisiin. Ainut aika, milloin urosporot, eli miespuoliset porot, voi olla vähän vihaisia, on silloin, kun he yrittävät saada tämmöisiä pikkuporoja. Eli se on oikeastaan ainut, milloin poro saattaa vähän vartioida. Mutta muuten ne ovat todella rauhallisia. No, mitäs muuta meillä on täällä? No, ihan täällä on vähän muitakin metsäeläimiä, mitä löytyy Suomessa. Mitä eläimiä tässä näkyy? Mitä eläimiä tässä näkyy? Mikä esimerkiksi Karhu. tämä on? Karhu, Tässä hyvä. mulla on karhu. Karhu. Kettu. Kyllä, kettu. Susi. Kettu ja susi, hyvä. Ja Janis, joo. Kyllä, jänis, hyvä. Susi ja jänis. Pupu. Ja pupu, kyllä, pupu. Jänistä voi sanoa myös pupuksi, hyvä. Jänis, pupu. Ja Suomessa on vielä rusakko. Rusakko on vähän eri, se on eri kuin jänis. Rusakolla on pidemmät korvat. Se on vähän eri laji, mutta näyttää samalta. Eli englanniksi hare. No, mitä tiedät näistä eläimistä tai mitä ajattelet näistä eläimistä? Voit valita jonkun. Karhu on vaarallinen. Kyllä, karhu on vaarallinen. No, mitä muuta? Karhu nukkuu talvella. Kyllä. Ja jos minä muistan oikein. Suomessa sanotaan, että karhu nukkuu maskinpäivästä maskinpäivään. Joo. Joo, tosi hyvin muistettu. Itse en olisi muistanut. No, mitä muuta osaatte vielä sanoa? Täällä on vielä kettu, susi ja pupu. Susi ja kettu Silli. pitävät sieltä jänikset. Joo. Susi ja kettu tykkää syödä jäniksiä. Jäniksiä. Näkyisikö tämä paremmin, jos tämä olisi valkoinen tämä teksti? Kokeillaan. Joo. No, mitä muuta? Mitä esimerkiksi pupusta tai jäniksestä voi sanoa?
Mitä esimerkiksi jäniksen turkille käy talvella? Joo, Jannis vaihtaa turkin väri. Talvella se on valkoinen ja kesällä se on ruskea. Kyllä, hyvin sanottu. Todella hyvin sanottu. Eli talvella se on valkoinen ja kesällä se on ruskea. No, oletteko nähneet näitä eläimiä? Joo. Minkä eläimen olet nähnyt? Pupu ja kettu. Oletko nähnyt näitä? Pupu ja kettu. Niin. Joo. Minä Pupu olen ja... nähnyt kaikki, ja, Kaikki. mutta Oletko nähnyt myös karhun? joo, mutta se oli zoo. Eli kuollut karhu. Ei, onneksi ne ovat elää, mutta minä olen nähnyt niitä muista sanoa, anteeksi. Tarkoitatko Elämäpuistossa. Tarkoitatko eläintarhaa? Eläin. Joo, Että joo. sä barna. Totta. Eläinpuistossa. Yes, it is zoo. Zoo. Eläintarha, joo. Joo, minäkin Там я olen. тоже видел, Minäkin olen nähnyt karhuja eläintarhassa, mutta en ole nähnyt luonnossa, metsässä en ole nähnyt. Mutta olen nähnyt karhun jälkiä metsässä. En ole nähnyt karhua, mutta olen nähnyt karhun jälkiä. joo. Kirjoitan, olen nähnyt karhun jälkiä. Pelasitko sinä, kun Kyllä minua vähän jännitti. Vähän pelotti. En onneksi ollut yksin. Ja mä olen nähnyt suden myös takapihalla. Oh. Takapihalla. Olin silloin ulkona. Ja menin nopeasti kotiin sisälle. En Jyväskylässä, mutta ennen Jyväskylää asuin vähän pienemmässä paikassa, ja siellä oli paljon metsää, niin siellä näkyi näitä eläimiä. Ja ketun olen myös nähnyt juoksevan pellolla, ja jäniksiä, niitä on myös todella paljon Jyväskylässä. Joka puolella. No, mennäänpä sitten eteenpäin. Täällä on lisää metsän eläimiä. Täällä on tämmöinen vähän ehkä vaikeampikin lintu, mutta ensin, mikä tämä on? Tämä on sotka. Kyllä, sorsa. Anka myös. Joo. Anka. Voi. Kyllä, ankka. No, tiedättekö, mikä tämä lintu on? Se voi olla ehkä vähän vaikea. Alkaa M-kirjaimella. Se on metso. Metso. Englanniksi se taitaa olla Woodgrouse. Metso. Se on äkäinen lintu. Kiukkuinen lintu. No sitten, mikä tämä on? Villisika.
Kyllä, villisika. Villisika. Näin. No, oletteko nähneet näitä eläimiä? Joo, puistossa esimerkiksi paljon sorsaa, lämmällä, Kyllä, lämmässä, lammessa, kyllä. Kesällä puistossa lammessa on paljon sorsia, kyllä. Sorsia, joo. No, oletteko nähneet metsoa? Mä en ole nähnyt metsoa. Mä oon nähnyt vain videoita metsosta. No, entäs villisika? Oletteko nähneet villisikaa? Olen nähnyt villisikaa, kun oli lapsi. Ja minun äiti, minä olin äidin kanssa, ja minun äiti pelasi oikein kovaa, Joo. koska villisikalla oli myös pieni lapsi. Joo. Ja ne voivat olla vaarallista, kun ne kävelevät niiden lasten kanssa. Kyllä, joo. Ne puolustavat lapsiaan. Joo. No entäs muut? Oletteko te törmänneet villisikaan, nähneet villisikaa? Minä näin pieni villisika. Minä näin heitä, heidät ikkunasta mökis, kun minä olen mökillä. Se oli aika ilo, aika sin aamulla. Joo, aikaisin aamulla. Joo. Mä en ole nähnyt villisikaa, mutta mun äiti on nähnyt ja mun mummo kanssa. Mutta mä en ole nähnyt. Ne on kuulemma aika isoja. Ei, minä en nähnyt iso villisika. Okei. Okay. Joo. No, jatketaanpas. Täällä on vielä lisää keskusteltavaa. No hei, haluan kysyä vielä. Meillä oli alussa peura, hirvi ja poro. Oletteko nähneet peuraa, hirveä tai poroa? Mä oon ollut lapsena hirvikolarissa. Meillä osui autoon hirvi. Ja olen asunut pohjoisessa, niin olen nähnyt todella monta kertaa peuroja ja hirviä. Ja sitten kun ollaan käyty Lapissa, niin olen nähnyt myös poroja.
Mutta oletteko te nähneet? Olen nähnyt poroa, mutta myös olen nähnyt poroa eläintarhassa. Joo. Ja peura myös olen nähnyt eläintarhassa, ei metsässä. Joo. Joo. No hyvä. Mennäänpäs nyt. Oho, nyt minulta katosi. Nyt. Ei, pieni hetki. Näin. Eli mennäänpäs taas eteenpäin. Palataan tähän vähän myöhemmin. Ei oteta tätä heti. Mitä puhut? Eli meillä on täällä 10 tilannetta. Käydään yksi kerrallaan läpi. Mitä puhut, kun haluat ostaa aseen? Mitä puhut? Ystäväsi on järkyttynyt. Eli sinun täytyy kertoa, miksi haluat ostaa aseen. Varmaan haluat käydä metsässä, eli mitä miten selität, miksi haluat ostaa aseen? Haluan ostaa aseen, koska olen metsuri ja menen metsässä metsämään, hunting. Metsästämään, joo, koska olen metsästäjä. Metsuri on se, joka hoitaa puita. Mun mielestä. Eli leikkaa kuusia ja koska olen metsästäjä ja haluan metsästää. Kyllä. Tämä on hyvä. Joo. No, sitten täällä on haluat maistaa jonkin eläimen lihaa. Eli tähän pitää keksiä, mikä eläin ja sun täytyy kysyä sen lihan mausta. Miten tuohon sanotaan? Minusta metsäeläimen liha ei saa syödä. Kyllä Suomessa saa syödä esimerkiksi hirvenlihaa. Jänistä, mutta niitä saa metsästää vain luvan kanssa. Mm-hmm. Eli Suomessa saa syödä, sen nimi on riista, eli riista tarkoittaa yleisesti metsän eläimiä. Eli riista voi olla, se voi olla hirvi, se voi olla jänis, tai se voi olla, no, jotkut metsästävät lintuja, eli joku lintu. Eli riista on jonkin metsän eläin. Metsästämiseen tarvitaan lupa. Eli ei saa mennä ampumaan noin vain. Siitä saa sakot ja joissakin tapauksissa voi ehkä joutua myös vankilaan, jos on tappanut monta eläintä ilman lupaa. No, tuohon voidaan esimerkiksi sanoa, että haluaisin maistaa mitä lihaa? Hirvi. Hirvin liha. On vaikka hirve. Haluaisin maistaa hirvenlihaa. Miten kysytään hirvenlihan mausta? Miten kysytään? Mausta, eli maku. Maku. Maistuuko? Maistuuko se?
Hyvältä, pahalta, huonolta. Hyvältä. Maistuuko se hyvältä? Oletteko maistaneet hirvenlihaa? Ei, minä en maista hirven liha. Joo. Mä olen syönyt hirvenlihaa. Maistuuko? Siitä on pitkä aika, mutta ei ollut pahaa. Joo. Se, esimerkiksi siitä voi tehdä lihapataa. Se oli oikein hyvää. Kun laittaa hyvin mausteita, niin se on semmoista mureaa. Lihan mureaa. Joo. Eli pehmeää ja helposti syötävää. No, mitä puhutaan, kun ajat autolla ystäväsi kanssa? Yhtäkkiä näet tiellä jonkun eläin. Eli meidän täytyy nyt vähän varoittaa kaveria. Ja? Meidän on pakko pysähtyä auto nopeasti ja auttaa eläintä esimerkiksi. Joo, esimerkiksi jos eläin on vaikka loukkaantunut. Ja auttaa eläintä, kyllä. Joo. Myös voidaan esimerkiksi sanoa näin. Varo, oi, laitetaan tähän, varo näin, minä näin tai näen hirven, hidasta vauhtia, ajetaan varovasti. Joo. No mitäs muuta täällä on? Haluat mennä mukaan metsästysretkelle. Miten kysytään, pääseekö mukaan? Minä haluan mennä metsästysretkelle sinun kanssa. Mitä minun täytyy ottaa Joo, ottaa mukaan. mukana? Joo. Ja täytyy varmaan myös kysyä, milloin se retki tapahtuu. Miten kysytään? Milloin sen eli tämä metsäretken on? Joo. Milloin tämä metsäretki on? Tai voisi myös kysyä, että milloin sinä lähdet metsäretkelle? Tai metsästysretkelle. Metsästysretkelle. Kyllä, hyvä. Hyvä. Otetaan täällä tämmöinen. Kuulet jonkun eläimen äänen, et tiedä mikä se on. Jos olet vaikka ystävän kanssa metsässä ja kuulet yhtäkkiä
jostain rapinaa ja mitä silloin sanot? Mikä tämä ääni on? Onko susi? Mikä tämä ääni? Kyllä, ääni on. Onko se susi? Kyllä. Miten voi kysyä esimerkiksi, että kuuliko kaveri äänen? Kuulitko sinä myös? Kyllä, kuulitko sinä myös tuon äänen? Voi myös kysyä, lähdetäänkö pois? Lähdetäänkö pois? Kyllä, hyvä. No mennäänpäs, ei käydä kaikkia kysymyksiä läpi, mennään eteenpäin. Näin. No täällä on, nyt saatte kertoa itsestänne. Täällä on tällainen kysymys, että mikä villieläin olisit, jos olisit joku muu kuin ihminen? Miksi? Villieläin. Mikä villieläin olisit? Minä olisin karhu, koska sitten voisin nukkua koko winter, koko talvi. Talven. Joo. Kyllä. Etkö tykkää talvesta? Kyllä minä tykkään talvesta, mutta minä rakastan nukkumaan. Kyllä, ymmärrän. Tykkään talvesta, mutta rakastan nukkumista. No mitäs muut? Mikä eläin olisit? Minä haluaisin olla pöllö, mutta se on lintu. Kyllä, se on villieläin myös. Miksi haluaisit olla pöllö? Minusta pöllö on kaunis, viisas, ja minä pidän yöstä. Minä usein en nuku yöllä. Siksi minä ajattelen, että yöllä on hyvä Kyllä. jos minä olisin yöllä. Minä olla tyytyväinen. Sinä olisit tyytyväinen. Minä olisin tyytyväinen. Kyllä. Pöllöt on myös todella minunkin mielestä kauniita. Kiitos. No, entäs muut? Kertokaa mielellään, mikä eläin olisit, haluaisit olla? Minä haluaisin olla leijona, koska se on metsän kuningatar. Kuningatar, joo. Kuningas. Kuningas, joo. Se on iso, komea, vahva eläin. Kyllä. Todella hyvä valinta. Kiitos. Ja saisit olla lämpimässä. Joo. Kyllä. No entäs muita? Mitä eläimiä haluaisitte olla? Minä haluaisin olla valas, Palas. koska minä pidän uimisesta ja
lapsuudessa minä haluaisin asua meressä. Kyllä. Hyvä. Valaat on myös todella hienoja ja isoja eläimiä. Joo. Kyllä. Mitä muita eläimiä? Tai haluatko olla joku sama eläin? No mä voin kertoa omasta. Mä olisin kirahvi. Koska kirahvit on pitkiä ja minäkin olen pitkä. Joo. No. Täällä on tällainen, mitä eläimiä et voisi koskaan syödä? Kaikki villieläimiä. Mä en voisi koskaan syödä, koska minusta ihmisille on riittävää ruokaa kaupassa. Ja ei tarvitse kuulla vielä erilaista eläimiä. Joo, koska minun mielestäni kaupassa on tarpeeksi eläimen lihaa, muiden eläinten ei tarvitsisi kuolla. Joo, no mitä muuta mieltä, mitä eläimiä et voisi koskaan syödä? Onko joku esimerkiksi sellainen, että ei tykkää meren elävistä, esimerkiksi ravuista tai kaloista, tai ei tykkää ollenkaan eläimen lihasta, ei syö ollenkaan eläimen lihaa? Tai onko esimerkiksi vaikka rotan liha ällöttävää? Tai mitä muita? Pystyisitkö esimerkiksi syömään hämähäkkiä? Osaako vielä muut sanoa? Minä luulen, että minä en haluaisin syödä kotieläimiä koskaan. Kyllä. Joo. Jossakin päin maailmaa saatetaan syödä esimerkiksi koiria tai kissoja. Joo, joo, joo. Koiri, joo. Se Et haluaisi hamsteri. Maistaa. En. Joo, ymmärrän. Kyllä. No, mitä haluaisit maistaa? Onko jotain, mitä haluaisit maistaa? Voi olla hirveä. Joo, haluaisin ehkä maistaa. Voi olla ribbit.
kypätän metsässä. Kuka hän on? Minä... Jänis. Jänis, joo. Joo. Ehkä maistaa hirven lihaa tai jäniksen lihaa. No, mä en välttämättä ole vielä maistanut jäniksen lihaa. En ole ihan varma. Minäkin haluaisin maistaa hirven lihaa. Joo. Esimerkiksi Karjalan paisti voidaan tehdä hirven lihasta. Tai karhun liha. Tai karhun lihasta. Kyllä karhun lihakin. Joo. No, mitäs muuta? Me vähän ollaan jo puhuttu, että mitä eläimiä me ollaan nähty metsässä. Katsotaan, onko täällä... No, täällä on vielä lisää. Mikä on sun lempi metsän eläin? Lempi metsän eläin. Pupu. Pupu. Eli mun... Koska ne ovat sopoja. Kyllä, pupu, koska ne ovat söpöjä. No entäs muut? Minä tykkään pöllöstä ja karhusta. Kyllä. Ja myös metsähiirestä. Kyllä, ne on todella söpöjä myös. Pöllöstä, karhusta ja metsähiirestä. Kyllä. Onko muilla jotain eläimiä? No, minä myös tykkään pöllöstä, pieni pöllöstä. Minä en muista. Onkohan semmoinen helmipöllö? Se on minun mielestäni pieni. Sillä on valkoisia pilkkuja rinnassa. Voidaan katsoa. En pieni tiedä. Hetki. Näytän kuvan. Pieni hetki. Oi, miten mulla nyt... Uudestaan. Näettehän minun näyttöni nyt, kun vaihdan. Helmipöllö. Se on tällainen. Helmipöllö. Ja törnipöllö voi olla. Joo. Ja minä pidän Janista. Minä en pelaa heitä. Joo, et pelkää heitä. Et pelkää heitä. Joo. En pelkää heitä. Minä pidän pienistä pöllöistä, jäniksistä. En pelkää niitä. Kyllä. No, mitä muut tykkää? Mikä on lempi metsän eläin? Mä tykkään ketuista. Tykkään ketuista ja helmipöllöstä. Mielestäni helmipöllö on todella kaunis. Kettu on todella kauniin värinen. Ja mun mielestä ketut on söpöjä.
Ja no, jutellaanpas täällä vielä. Meillä on vielä ihan vähän aikaa, niin mistä sä tykkäät tai mitä sä inhoat esimerkiksi luonnossa tai metsässä? Minä. Pakastimen. Mitä tarkoitat pakastimella? Pakas. Pakastin on freezer. Yes. Do you hate freezing temperature? Pakkanen. Joo. Joo, eli minä vihaan pakkasta. Joo, minä vihaan pakkasta. No entäs muut? Minä olen erittäin pelkään hämähäkkiä. Joo, minä en tykkää myöskään. Hämähäkkejä. Kyllä. Mä vihaan hyttysiä. Joo. Todella inhottavia. Suomessa on niitä todella paljon. En Joo. tykkää yhtään. Kutisee koko syksyn. Kyllä. No onko muilla jotain, mistä ette tykkää? Minä myös vihaan hyttysiä ja vielä sen pieni hyttysiä sukuloiset. Onko mäkäräinen? Joo. Joo. Ja mäkäräisiä. Joo, mäkäräinen on myös todella inhottava. Mäkäräisiä. Joo, niiden pisto sattuu. No entäs käärmeet? Pelkääkö joku käärmeitä? Minä pelkään karmeita, koska ne ovat vaarallisia. Kyllä. Suomessa kyykäärme, no tässä näkyy kuvassa kyykäärme, niin on myrkyllinen. Kyykäärme on myrkyllinen. Olen nähnyt monta kyykäärmettä. No, mistä tykkäät? Mistä tykkäät luonnossa? Esimerkiksi mä tykkään kävellä metsässä tai metsäpolulla sateen jälkeen. Metsä tuoksuu hyvältä, Joo, kun on satanut. se on totta. Kyllä. Onko teillä jotain, mistä tykkäätte? Minä myös pidän kävelemisestä metsässä. Myös luonnossa voi rentoutua ja nauttia siitä luonnosta. Se metsä on tosi hyvä paikka, terveellinen paikka. Kyllä. Metsässä voi päästä ajattelemaan omia ajatuksiaan. Kyllä. Vaikka olisikin vähän hyttysiä. Onko vielä jotain? Tykkääkö joku esimerkiksi
poimia marjoja tai etsiä sieniä. Joo, sieniä. Tosi hyvä juttu. Joo, eli voin sanoa, että mä tykkään käydä sienestämässä. Käydä sienestämässä. Tai voi myös sanoa, mä tykkään kerätä sieniä. Nämä tarkoittaa samaa asiaa, sienestää ja kerätä sieniä. Tämä on vain yksi sana, tämä on kaksi sanaa, mutta sama. Sienestämässä on todella hyvä sana. Se on hyvä sana. Minä myös tykkään istua järven rannalla, kun järvellä laulavat sammakot. Tykkäät kuunnella sammakoita. Joo. Kyllä. Tykkään kuunnella, kun sammakot kurnuttavat. Kurnuttavat on se, kurnuttaa. Kurnuttavat, että se on niin kuin laulavat, mutta sammakoista. Kyllä. Kiitos. Joo, sammako sellainen ääni on kurnuttaa. Kyllä. Kiitos. Eikö olekin hauska? Kyllä. Pieni hetki. No kello alkaa olemaan sen verran, että lopetellaan tältä päivältä. Kiitos paljon kaikille, että osallistuitte ja tämäkin video tulee YouTubeen ja voi katsoa videon uudestaan, jos haluaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. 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 Moikka. Moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.